Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden videon. Tänään me ihan tehdään perinteinen futisuutisvideo. Eli mulla on nyt tullut paljon tommosia videoita tossa välissä, mitä mä oon tehnyt niinku viikko kaksi tai ehkä jopa kuukausi sitten. Esim. Eilen tuli semmonen glory hunting video. Ja moni onkin sitä ihmetellee, että kun mä oon niinku joka toisessa videossa vähän tämmönen flunssanääni ja joka toisessa niinku ihan normaali, niin se johtuu ihan siitä, että aina välillä mulla tulee video, mikä on tehty niinku just sanottu aikaisemmin, joten älkää niinku hämmentykö siitä. Vielä on vähän flunssaa jäljellä. Toivottavasti se ihan kohta menee ohi. Mutta siis tänään keskustellaan, meillä on itse asiassa 5 uutista. Nämä kaikki on kohtalaisen ajankohtaisia. Joku näistä saattaakin teille jo olla tuttu. Jos olette jotain iltapäivälehtiä seuranneet, niin varmasti tämä, että Suomi sai nyt tämän, tai että UEFA Super Cup pelataan Suomessa. Mä puhun siitä muun muassa tänään. Ja monessa saattaakin olla aika niin kuin tuttu aihe, koska jos jalkapallo kiinnostaa, niin varmasti olette ton jostain muualta jo kuulee. Mutta pidemmittä puheitta, jos tämmönen sisältö kiinnostaa, niin muistakaa laittaa kanava tilaukseen, koska joka päivä on tulossa futisaiheista sisältöä. Mennään päivän ekaan uutiseen, ja se koskee tätä 29-vuotiaasta belgialaista Eden Hazardia. Koska niin kuin moni tietää, ei ole ollut mikään huippukausi Hazardille, siirtyi tuossa viime kesällä aika isolla summalla Real Madridiin, ja odotukset oli korkeat, mutta ei ole missään nimessä niitä täyttäneet koskaan käytännössä koko kauden ollut loukkaantuneena, eikä mielestäni silloin yksi maali LaLigassa ja yksi syöttö, olisiko näin, joku tämmönen, ja periaatteessa voitaisiin sanoa aikamoisena, tai voitaisiin pitää aikamoisella floppina, mutta toisaalta ei voi sanoa vielä flopiksi, koska Eden Hazard ei ole päässyt pelaamaan tavallaan niin paljon, että voitaisiin niinku tehdä päätelmiä, että se olisi pelannut huonosti. Se ei ole vaan päässyt pelaamaan, koska se on ollut loukkaantuneena. Ja nyt sitten tuossa viikko puolitoista sitten oli Real Madrid ja Levanten kohtaus, on sitten varmaan jo pari viikkoa. Ja se oli se ottelu, milloin Eden Hazard tavallaan palasi loukkaantumiselta, että pääsi pitkästä aikaa kentälle. Jäikö siinä sitten heti siinä pelissä mennyt taas nilkka, ja Hazardhan siis oli sairaalavuoteella tosta viime marraskuusta nyt helmikuulle asti, muistaakseni, ja nyt sitten heti uudestaan loukkaantui, ja tämä nyt sitten tarkoittaa sitä, että Hazard joudutaan, tai toi nilkka leikataan, ja se tarkoittaa sitä, että Hazard tulee vähintään olemaan sen 2-3 kuukautta taas niin kuin poissa pelikentiltä, että niin kuin kyllä tämä loppukausi näyttää nyt aika tavallaan riskialtilta Hazardilla, että ei välttämättä pääse ollenkaan enää noihin mestariliigan matseihin. Toki voi olla, että Real tippuu mestariliigasta. Se on tällä hetkellä itse asiassa aika todennäköistä, koska tosiaan hävisi Manchester Citylle 2-1 ekassa osaottelussa. Mutta tosiaan määrä toi leikkaus suorittaa Dallasissa Yhdysvalloissa nyt sitten huomenna, eli torstaina on määrä tää leikkaus suorittaa. Ja nyt sitten niinku Hazardin tää tavallaan tavoite tällä leikkauksella nyt on se, että se pääsisi EM-kisoihin. Ja mä ymmärrän tämän ehdottomasti, tämän Hazardin kannan tähän, että haluaa päästä Belgian kanssa EM-kisoihin, koska Belgialla on tällä hetkellä sen verta kova joukkue sillä, että siellä on Courtois, Kevin De Bruyne, Hazardia ja oikeasti aika hyvät mahdollisuudet jopa voittaa koko turnaus, jos tavallaan koko homma toimii. Niin mä ymmärrän kyllä, että Hazardilla nyt tällä hetkellä tavallaan kiinnostus on nimenomaan siinä, että se pääsisi Belgian kanssa niihin EM-kisoihin, eikä niin tavallaan se tämän kauden niin kuin kamppailut Real Madridin kanssa, se ei ole ehkä tällä hetkellä se tärkeä juttu Hazardille. Mä niin kuin ymmärrän ton, koska voi olla, että Hazard ei enää ollenkaan päästä tällä kaudella varsinaisesti pelaamaan enää Realin kanssa, koska sit kun on leikkaus, niin se vie jonkin verran aina sitä toipumisaikaa. No niin, nyt sit mennään siihen päivän tavallaan isoimpaan uutiseen, tämä nyt melkein pari päivää vanha uutinen, mutta mä en oo siitä ennen itse vielä videolla puhunut. Eli kyllä vaan, se on ihan totta, että UEFA Super Cup, tai tutoi UEFA Super Cupin finaali pelataan kaudella 2022 Helsingissä Olympiastadionilla. Ja tää nyt sit tarkoittaa sitä, että tässä UEFA Super Cupin finaalissa siis kohtaa Mestariliigan voittaja ja Eurooppa-liigan voittaja. Ja ei, tää nyt sit ei siis pelata ensi kaudella, vaan nyt on siis kausi 19-20. Tää pelataan vasta kauden 21-22 voittajan mukaan. Eli se, ketä voittaa kauden 2021-2022 Mestariliigan,
ja se, ketä voittaa kauden 2021-2022 Eurooppa-liigan. Näiden voittajat kohtaavat 2022 elokuussa vai syyskuussa. Eikö se ole elokuussa? Muistaakseni se on elokuussa Helsingissä. Eli siellä voi periaatteessa, jos Messi vaikka silloin vielä pelaaja parsa voittaisi vaikka 2-1-2-2 kauden mestariliigan, niin kaikki järjen mukaan Messi nähtäisi Helsingissä ja se olisi kyllä aika siistiä. Tai Rolle, okei, Rolle nyt voi... No niin, ei Rolle sitä ikinä tiedä. Se on silloin jo aika vanha, mutta mikään ei ole mahdotonta näille kahdelle herralle. Mutta mun mielestä aika siisti uutinen ja ehdottomasti kyllä niinku, tekee tavallaan hyvää Suomen jalkapallolle, että tulee todennäköisesti jotain supertähtiä tänne. Mennään seuraavaan uutiseen, joka koskee 32-vuotiasta argentinalaista kärkihyökkääjää Gonzalo Higuainia. Moni saattaa tästäkin jo kuulla, että Higuainin tosiaan sopimus Juventuksen kanssa päättyy nyt sitten tämän kauden jälkeen. Eli todennäköisesti tätä sopimusta ei jatketa, koska muistaakseni kesällä Maurizio Sarri, eli Juventuksen valmentaja, ei ylipäätään yritti myydä Higuainia eteenpäin, koska no ensinnäkin toi ikä, Higuain on jo 32, ei sillä, että se olisi mikään niin kuin sinänsä vanha, mutta kyllä se niin kuin jalkapallossa alkaa olemaan semmosia ikiä, että ei siinä niin kuin enää mitään jatkosopimuksia kirjoitella, ellet sä just oo Messi tai Ronaldo. Ja tämä nyt sitten tarkoittaa sitä, että tämän sopimus päättyy Juventuksen kanssa tämän kauden jälkeen sitä, että Higuain kuitenkin itse haluaisi pysyä vielä Euroopassa ja jollain tasolla niin kuin hyvässä jengissä, niin voidaan vähän miettiä, että Athletic Bilbao, eli La Ligassa pelaava espanjalainen joukkue, on vähän kiinnostunut siinä mielessä Higuainista, koska Bilbao on 39-vuotias hyökkääjä Aritz Aduriz tosiaan lopettaa uransa tämän kauden jälkeen, ja tosiaan sinne hyökkääjän paikalle tarvittaisi joku uusi, mutta Bilbaolla on se, että ne ei niinku ota riveihinsä ketään niinku tavallaan ulkopuolista, että sen täytyy olla jollain tavalla baskiverta. Se on joko niinku ihan puhtaasti niinku syntynyt baskimaassa, tai mä en tiedä miten se sanois, mutta kuitenkin sen täytyy olla niinku tavallaan, mä en tiedä tietäkö mikä on baski, mutta kuitenkin niin sen tarvii olla tavallaan niinku, että ne ei esim. Voisi ostaa vaikka Messiä, koska Messillä ei ole mitään kytköksiä tohon koko baskikulttuuriin, mikä tuolla Bilbaossa on. Ja Higuainilla puolestaan on, nimittäin hänen isoisänsä on aikoinaan ollut baski ja sieltä baskimaasta sitten muuttanut Argentiinaan. Higuain on itse syntynyt Ranskassa, pelaa toki Argentiinaan, koska Higuainin isä aikoinaan pelasi ranskalaisessa joukkueessa juuri siihen aikaan, kun Higuain syntyi, mutta Higuain on kyllä varttunut itse Argentiinassa. Ja, no nyt oli kyllä tosi sekavasti selitettää, mutta periaatteessa Higuain voisi pelata Athletic Bilbaon kanssa, että sillä on sitä baskiverta niin kuin tavallaan, että se voisi ihan hyvin pelata. Joten mun mielestä olisi niin kuin mielenkiintoinen siirto ja varmasti hyvä siirto Juventuksen kannalta, että Higuain lähtisi, Bilbaon kannalta, että Higuain tulisi ja Higuainin itsensä kannalta olisi kyllä hyvä siirto. Vielä on pari uutista ja toistaiseksi viimeinen uutinen koskee FC Barcelonan ikonia Rivaldoa, joka siis edusti Barcelonaa aika kauan aikoinaan, ja se nyt otti kantaa tähän El Clasicoon ja koko Barsan tilanteeseen sanomalla kutakuinkin näin. No siis voidaan pieni alustus tähän vielä, että totta kai, aina jos Barsa häviää, niin kyllähän se fakta, että katseet niin kuin kääntyy Messiin ja mietitään, että mitä Messille tapahtui tai että miksi ei tullut maaleja tai mitään tällaista. No, Rivaldolla oli tähän omat sanottavat, että Barsan hyökkäys nojaa liikaa Messiin, että niinku, hän saa kaiken kritiikin. Aina jos niinku, ei tule maaleja, ei syöttyjä, niin kaikki katseet kohtaa Messiin. Ja tällä hetkellä siellä ei ole ketään muuta, koska Luis Suarez loukkaantui tuossa. Se loukkaantui loukkaantukset nyt sitten tämän vuoden alussa ja niin on nyt sitten aika pitkään poissa. Ja Suoressahan on semmoinen kiva häiritsee aina siellä hyökkäyksessä, se häiritsee koko pakkaa niin kuin vastustajan kannalta, että se vähän saattaa purra siinä puolustajaa välissä ja aiheuttaa semmoista hämmennystä, mutta Griezmann ei ole samanlainen, ei missään nimessä. Griezmann ei ole niin röyhkeä kuin Suores ja Messillä on liikaa vastuuta pallon kanssa, että kukaan muu ei uskalla tuoda sitä ylöspäin. Messi hakee sen puolustuksesta asti, vie hyökkäykseen, jos ei se itse ole sitten viimeistelemässä, niin pallo myöskään ei mene maaliin.
Ja tää on niinku Rivaldon mielestä aivan niinku väärin, että siellä tarvis olla joku muukin. Että se ei voi olla vaan yhden pelaajan varassa. Ja just sitä, että aina tavallaan ne syytökset tulee Messiin, jos niinku tavallaan sitä voittoa ei tuu. Et varsin pitäisi nyt niinku enemmän saada sitä joukkuehenkeä. Ja on se ihan fakta, Messihan on ollut käytännössä kaikissa maaleissa tänä vuonna Barsan kanssa esillä. Se on joko syöttänyt tai itse tehnyt. Ja se tarkoittaa sitä, että se joutuu itse aina hakemaan sen pallon ja tehdä sillä niitä taikoja. Mutta sitten kun tulee just joukkue Real Madrid tai joku, mikä on oikeasti kuitenkin aika hyvin organisoitu joukkue, niin sitten se ei niinku tavallaan yksi pelaaja ei voi pelata yhtä toista pelaajaa vastaan. Se oli niinku se Rivaldon pointti. Mennään päivän viimeiseen uutiseen, joka liittyy Daniel Sturridgeen, joka tosiaan viimeksi pelasi Turkissa tämmöisessä kuin Trabzonspor nimisessä joukkueessa. Tosiaan muun muassa pelannut Liverpoolissa ja Manchester Cityssä aikoinaan, Chelseassa. Moni varmaan muistaa tämän Liverpoolin ajoilta. Ja nyt sitten sai 4 kuukauden bännit jalkapallosta. Kyllä, kaikista jalkapalloon liittyvistä asioista. Ja monista miettii, että miksi ihmeessä. No, Sturridge ilmeisesti auttoi vedonlyönnissä vuotamalla semmoisen niinku sisäpiiritietoa yhdestä pelaajasiirrosta ja tätä kautta niinku tavallaan aiheutti niinku toiselle puolelle tappion ja toiselle voiton niinku siinä mielessä, että toiset niinku löi vetoa siitä, että joku pelaaja tulisi johonkin joukkueeseen. Tässä ei niinku kerrota tarkkaan, että kenestä on kyse, että ketä pelaaja mihin joukkueeseen, mutta niinku Daniel Sturridgella oli sitä sisäpiirin tietoa ja tosiaan sai tästä sitten 4 kuukauden bännit ja mun mielestä se sai kans olisiko ollut jonkun 100 000 € sakot tai jotain tällaista ainakin. Ja kyllä siis tää on ehdottomasti väärin, noin ei saa toimia, joten ihan oikein, että siitä myöskin jotain sanktioita tulee. Tässä oli päivän kaikki 5 uutista, ei mulla oikeastaan muuta. Huomenna on tulossa varmasti taas joku semmonen välivideo, minkä mä oon joskus aikaisemmin kuvannut, en itse asiassa tiedä ihan tarkkaan mitä sieltä tulee. Mutta nyt muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida, koska nyt se on mun puolestaan. Moi!